Tervehdys hyvät ystävät. Meillä on ilo esitellä Blacksmith Consulting verkkokaupan koulutuskokonaisuus strateginen ja kaupallinen johtaminen. Tässä koulutuskokonaisuudessa käymme läpi niin taloushallinnon, liiketoimintajohtamisen, markkinaymmärryksen kuin strategisen johtamisenkin avainkokonaisuuksia, elementtejä ja menetelmiä. Koulutuskokonaisuuden tavoitteena on avata laaja kuva niin johtamisen paradigmoihin aina tieteellistä liikkeenjohdosta rakenneanalyyttiseen koulukuntaan, siitä strategiseen johtamiseen ja innovaatiojohtamiseen ja näin luoda kuvaa siitä, miten mullistuvaa markkinakenttää, mullistuvaa kilpailukenttää ja yhä kiristyvää kilpailua hallitaan. Ei muuta kuin tutustumaan.